kulttuuri tekee hyvää. Siitä on varmaan kaikki pääsääntöisesti yhtä mieltä, että näin on. Mutta et sen mittaaminen, että miten tavallaan kulttuurin vaikutuksia voidaan mitata, niin se on paljon kinkkisempi kysymys. Ja sitä me ollaan Turussa aika paljon pohdittu lähes 10 vuotta, eikä olla oikeastaan kauhean paljon päästy siinä eteenpäin, mutta jonkin verran. Ja tästä nyt kerron teille sitten joitakin valittuja paloja meidän ajatuksista ja siitä työstä ja pohdinnasta, mitä me ollaan tämän aiheen osalta tehty. Ensin tosiaan vähän taustaa, sitten mä kerron siitä, että miten Turussa kulttuuria on mitattu ja analysoitu ja miten kulttuurihyvinvointia on tehty näkyväksi ja sitten vielä haasteita ja ajatuksia tulevaisuuteen. Mä toivon, että keskustelu jatkuu ja työ jatkuu ja saadaan jossain vaiheessa myös sitten enemmän mittaamista siitä, että miten kulttuuri tekee hyvää ja miten voidaan siihen vielä panostaa lisää. Turun kaupungin, tässä on, mä kerron ensin hiukan tätä meidän viitekehystä, eli Turun strategiaa, jossa kulttuuri on tärkeässä osassa. Turku tähtää kohti vuotta 2029, jolloin kaupunki täyttää 800 vuotta ja siihen sisältyy aika paljon hankkeita erilaisia ja yksi niistä on vahvasti tämä kaupunkilaisten hyvinvointi, kulttuurikaupunki, ajattelu ja kaupunkikulttuurin vahvistaminen, joka Turussa on jo vahvaa, mutta et aina se elää ja kehittyy eteenpäin. Meillä on meidän kaupunkistrategiassa on 2 ohjelmaa, hyvinvointi- ja aktiivisuusohjelma ja kilpailukyky- ja kestävä kasvuohjelma. Tätä hyvinvointi- ja aktiivisuusohjelmaa koordinoi ja edistää hyvinvoinnin edistämisen ohjausryhmä. Ja tosiaan siellä aika laajasti käsitellään näitä hyvinvointiin liittyviä aiheita maahanmuuttajista, liikuntaan, kulttuuriin, osallisuuteen, kaikkea siltä väliltä ja vielä aika paljon muutakin, työllisyyttä ja totta kai myös sitä perinteistä terveyttä, hyvinvointia, osaamista ja oppimista ja aktiivisuutta. Tässä on meidän sen aktiivinen kaupunkilainen ohjelman linjaukset. Taustatiedoksi siellä on osallisuutta, aktiivista harrastamista, palvelujen toteuttamista yhteistyöllä kansalais- ja järjestötoiminnan kanssa, alueellisuuden huomioimista, se, että alueet tavallaan huomioidaan sellaisina, millaiset ne ovat niin kuin olemukseltaan, niin ettei tarjota samaa bulkkipalvelua jokaiselle alueelle. Ja sitten tosiaan tämä kulttuuri on myös tärkeänä osana ja se, että hyvän elämän Turkua luodaan ottamalla aktiivisuus elämäntavaksi ja se pyritään saamaan erilaisin keinoin mahdollisimman monen, osaksi mahdollisimman monen turkulaisen arkea. Meidän vapaa-aikatoimiala sitten, joka koostuu tosiaan kulttuuripalveluista. Kulttuuripalveluihin kuuluu siis kirjasto, museo, orkesteri, kaupungin teatteri. Sitten on liikunta- ja nuorisopalvelut siinä lisäksi. Niin meidän toiminnan, me ollaan määritelty meidän toiminnan tarkoitus niin, että jos tämä aktiivisuus elämäntavaksi on se, jota me pyritään mahdollisimman laajasti saamaan kaupunkilaisille tarjottua, ja me tarjotaan turkulaisten arkeen ja juhlaan elämän iloa, elämyksiä, liikettä, tietoa ja taitoa. Me aika kauan hiottiin tätä määritelmää ja mun mielestä siinä on lyhyesti ja ytimekkäästi saatu kuvattua se, millaisia meidän palvelut on ja mitä me, mikä on meidän osuus
kaupungin toiminnasta, mitä me kaupunkilaisille tarjotaan. Mutta sitten tästä kulttuurin mittaamisesta ja analysoinnista. Ja nyt tulee ensimmäinen kysymys. Ja nyt te tarvitte niitä lappuja. Kysymys kuuluu, onko sinun mielestäsi kulttuurin harrastamisella ja palvelujen käytöllä löydettävissä yhteyksiä paremman hyvinvoinnin kokemuksiin? Ja nyt saa äänestää. Ja näyttää hyvin vihreältä. Eli oikeastaan kaikki, ei näy yhtään keltaista tai punaista lappua mun mielestä. Eli kaikkien mielestä tällä kulttuurin harrastamisella ja palvelujen käytöllä on löydettävissä yhteyksiä paremman hyvinvoinnin kokemuksiin. Mutta nyt on sitten vaan ongelmana se, että miten sitä mitataan, miten sitä voidaan todentaa. Esimerkiksi miten päätöksentekoa varten voidaan löytää sellaisia perusteita, että kulttuuripalvelut todellakin ovat yksi ehkäisevä palvelu, jolla voidaan välttää korjaavien palveluiden käytön kasvua. Ja tätä me lähdettiin purkamaan oikeastaan jo tuossa vuosikymmenen vaihteessa. Ja todettiin, että meidän aika ja energia ei riitä siihen, että me kahlataan näitä tutkimuksia läpi. Ja niin tämmöinen Sanna Nummelin, joka oli meillä silloin tutkimustyössä työhön palkattuna Turun kaupungilla, niin hän teki tämmöisen kirjallisuuskatsauksen, jossa hän selvitti tai teki tämmöisen referaatin siitä, että millaisia erilaisia tutkimuksia on tehty kulttuurin hyvinvointivaikutuksista. Ja sitä on nyt sitten käytetty pohjana aika monellekin asialle. Ongelma on se, että nämä vaikutukset ei ole mitenkään kovin yksiselitteisiä, ja nämä tutkimukset on usein koskee aika pientä ihmisryhmää, ja ne tulokset ikään kuin vaihtelee vähän monessakin eri suhteessa, että tämä asia ei ole mitenkään niin kuin tutkittu ihan loppuun asti vielä. Tämä tämmöisiä tuloksia kuitenkin on se, että kulttuuritoimintaan osallistuminen lisää onnellisuuden kokemuksia ja elämän mielekkyyttä, vaikuttaa positiivisesti terveyteen, elämänlaatuun ja pidentää myös elinikää. Nämä on kaikki pystytty eri tutkimuksissa todentamaan. Ja sitten myös se on olennaisessa osassa, että tämä aktiivinen osallistuminen on olennaisessa osassa, erittäin merkittävässä osassa. Eli enemmän kulttuuritoimintaan osallistuvilla terveysvaikutukset ovat suuremmat kuin vähemmän osallistuvilla. Ja pienikin lisäys siinä, jos ei ole harrastanut kulttuuria, niin se heti nostaa tätä vaikutusta. Ja myöskin sitten, jos tämä kulttuurin harrastaminen loppuu, niin se hyvinvointivaikutus loppuu. Tämä on pystytty todentamaan. Ja se, että sosiaalisuus ja yhteisöllisyys on oleellisia pääsääntöisesti. Toisaalta on todettu esimerkiksi syrjäytymisvaarassa olevilla yksinäisillä miehillä, että lukuharrastus sitten taas saa aikaan näitä positiivisia vaikutuksia. Eli kaikkiin näihin on olemassa poikkeuksia. Mutta päälinja on se, että sosiaalisuus ja yhteisöllisyys on tosi olennaisia, ja sitähän totta kai paljon tehdään muissakin harrastuksissa ja elämän alueilla kuin kulttuurin alueella. Ja sitten tässä on tämä nettilinkki tähän tutkimukseen. Se tulee johonkin, tämä materiaali tulee johonkin, niin voitte käydä tuosta linkistä sitten perehtymässä tarkemmin tähän itse tutkimukseen. Sitten on seuraava kysymys. Onko sinulla tarpeeksi tietoa kulttuurin harrastamisesta kunnassasi? Tai jos ei ole kunnan edustaja, niin voi muuten miettiä tätä. Eli mitä asioita, mitkä väestöryhmät ja paljonko harrastetaan? Ei vain tilastotietoja palveluiden käyttäjämääristä,
vaan nimenomaan muuta tietoa. Eli nyt saa äänestää. Ja nyt näkyy, että jotkut on tyytyväisiä, heillä on tarpeeksi tietoa, mutta aika monet ei ole varmoja siitä, onko tarpeeksi tietoa, ja aika monet on myös sitä mieltä, että ei ole tarpeeksi tietoa. Ja me oltiin Turussa sitä mieltä, että meillä ei ole tarpeeksi tietoa asiasta kuntalaisten kulttuurin käytöstä ja erityisesti kulttuurin käytön vaikutuksista kuntalaisten hyvinvointiin. Ja vuoden 2010 ATH-kyselyyn me saatiin, osallistuttiin siihen pilotointiin ja saatiin sinne yhteistyössä THL:n kanssa kulttuurikysymyksiä ensimmäistä kertaa. Ja se oli aika merkittävä asia meille ja ollaan niitä paljon tutkittu ja mietitty ja hiukan päästy eteenpäinkin, mutta paljon on työtä vielä edessä ja toivottaisiin, että voitaisiin tehdä tätä työtä yhdessä THL ja muiden kuntien kanssa. Tässä on ne kysymykset sieltä vuodelta 2010. Siinä on on kaksi kysymystä. Toinen on kulttuuripalveluiden käytöstä ja toinen on kulttuurin harrastamisesta. Ja tämä on tavallaan niin kuin sillä lailla vähän ongelmallinen. Tässä on otettu tämä asteikko on ehkä vähän ongelmallinen, tämä kerran viikossa tai useammin 1-3 kertaa kuukaudessa, muutaman kerran vuodessa, tai en ole käyttänyt viimeisen 12 kuukauden aikana. Tämä on kopioitu soveltaen liikunnan harrastamisesta. Meillä ei silloin ollut parempaa tietoa ja jostain täytyy lähteä liikkeelle, niin lähdettiin siitä, mutta sitten myöhemmin mä olen itse miettinyt sitä, että tavallaan liikunnan harrastaminen, siinä on niin kuin paitsi näitä yhteisöllisiä vaikutuksia niillä, jotka harrastaa sen tyyppistä liikuntaa, mutta sitten liikunnassa on näitä fyysisiä vaikutuksia, jotka joko on tai ei ole, ja jotka sitten myös poistuu hyvin nopeasti silloin, kun ei liiku. Niin, mutta mä olen ajatellut sitä, että kulttuurissa tämä on vähän eri lailla, eli kun kulttuuri aika paljon just vaikuttaa siihen, mitä ihminen ajattelee, ja tavallaan enemmän tällaisiin mentaalisiin asioihin, niin mä en tiedä, että onko tämä siis tavallaan joku voi lukea vaikka kirjaa kerran viikossa tai käydä teatterissa kerran kuussa ja saada siitä hirveästi niin kuin energiaa ja ajatuksia, hyviä asioita elämänsä. Mun mielestä tämä nimenomaan tämä niin kuin kulttuurin harrastamisen ja kulttuurin käytön useus on sellainen asia, jossa meidän täytyy vielä tehdä työtä ja miettiä sitä, tai toivottavasti joku muu tekee työtä, joku tutkija siitä, että mikä olisi niin kuin hyvä asteikko tässä. Ehkä meillä oli jotakin siitä tutkimuskatsauksestakin jotain ajatuksia siitä, mutta nekin oli hyvin hajanaisia siitä, miten niitä oli tutkittu, että miten usein. Et siitä ei ole semmoista perustietoa, tämä on mun mielestä yksi ongelma. Mutta jostain tosiaan täytyy lähteä liikkeelle. Ja sitten näitä kulttuurikysymyksiä analysoitiin. Me tehtiin se itse. Määriteltiin myöskin nämä harrastajaluokat, siis se, että mikä on vähän kuka on vähän harrastava ja kuka ei harrasta lainkaan ja keskimääräisesti harrastava ja heavy useri, niin me määriteltiin ne itse, ne luokat, eli nekin on ikään kuin, siis vaatisivat paljon enemmän mietintää siitä ja tutkimusta, että mikä olisi se oikea luokitus, mutta tässäkin jostain täytyy lähteä liikkeelle. Ja täytyy sanoa, että tässä oli tosi kova työ. Tämä oli iso panostus Turulta tähän työhön ja toivotaan, että sitä voidaan käyttää jatkossa myös muiden tulevien analyysien ja
mittausten pohjana. Eli tässä on tämä kulttuuriaktiivisuuden Turun malli, jossa huomioitiin, Heini on tämän itse asiassa muodosta tehnyt tämä malli, eli Heini osaisi paljon paremmin kertoa siitä. Heini yleensä on se, joka meillä kaikki työt tekee, ja kiitos Heinille siitä tosi paljon. Niin on tosiaan nämä erittäin vähän palveluja käyttävät, melko vähän palveluja käyttävät, keskitasoisesti runsaasti ja erittäin runsaasti. Ja näistä tosiaan, nämä on yksi luokittelu, mutta et se voisi olla ihan varmaan hyvin monen muunlainenkin luokittelu. Ja mä olisin tosi kiinnostunut keskustelemaan tästä asiasta lisää ja toivottavasti jossain vaiheessa voisi saada tästä jonkinlaisen tutkimushankkeen tai jonkun sellaisen asian, jolla tätä saataisiin eteenpäin tätä määrittelyä, koska tämä on enemmän niin kuin tutkimuksen asia, jota sitten kunnan viranhaltijat voi käyttää, mutta mun mielestä meidän tehtävä ei ole, niin kuin, ei ole eikä meidän osaamisalue ole tätä varsinaisesti, mutta ollaan kuitenkin haluttu sitä työtä lähteä tekemään. Tässä on tuloksia esimerkkinä, ihan muutama kelmu siitä. Eli tässä on aktiiviset kulttuuripalveluiden käyttäjät. Siinä on koko Turku ja sitten näkyy, että muutama alue on yli keskiarvon ja sitten on aika monta alle keskiarvon keskusta. Siellä on paljon kulttuuripalveluja, ehkä myös hakeutuu asumaan sen tyyppisiä ihmisiä, että siellä on korkeampi prosentti. Sitten taas noi vähemmän hyvinvoivat alueet ja myös kauempana keskustasta olevat alueet, niin kuin toi Maaria Paattinen on kaukana keskustasta, niin siellä tämä kulttuuripalveluiden käyttö on vähäistä. Ja on myöskin kulttuurin harrastaminen, mutta se on tavallaan niin kuin paljon tasaisempi. Toi Maaria Paattinen on täälläkin viimeisenä, mutta kulttuurin harrastaminen tavallaan ei ole niin riippuvaista siitä alueesta, millä asuu, vaan sitä ehkä sitten voi tehdä myöskin kotoa käsin. Tässä on sitten tehtiin tämmöisiä hyvinvointiprofiileja eri alueista, eri ikäluokista. Näitä on käytetty sitten tietojohtamisen perusteena siihen, millaisia palveluita millekin alueelle on kohdistettu. Siinäkin työssä me ollaan vielä aika alussa, mutta kuitenkin jotain on pystytty tekemään. Tämä on sitten vertailu vuosien, kun nyt on tehty 2010 ja 2014 ATH, niin vertailua siitä. Tässä on nyt hyvä tai erinomainen elämänlaatu ja Turun keskiarvo, sitten erilaisia luokitteluja, mies, nainen, ikäluokat, yksin asuvat pariskunnat ja tulotasot, niin tämä on myös sellainen, minkä perusteella sitten ja tästä on totta kai yksityiskohtaisempaa aluetietoa myös, mutta et minkä perusteella voidaan kohdistaa ja on kohdistettu toimenpiteitä palveluissa. Tämä on nyt hyvä tai siis elämänlaatu, mutta tässä on sitten kulttuuripalvelujen käytön muutos. Ja siinä näkyy, että jossain on menty ylöspäin, jossain alaspäin, jossain aika paljonkin alaspäin. Voi olla, että siihen on vaikuttanut tämä, tuolloin 2010 oli kulttuuripääkaupunki tulossa ja paljon siihen liittyvää asiaa. En tiedä, sitä ei ole analysoitu sen tarkemmin, mutta tämä on nyt alkaa olla mielenkiintoista, kun alkaa tulla tätä aikasarjaa ja niitä voidaan Turusta otettu niin iso otoskyselyä, että voidaan myöskin alueellisesti tutkia tätä. Eli tässä on tosi suuret mahdollisuudet näissä aineistoissa, nyt kun niitä kertyy lisää. Tässä on sitten muita
kulttuuritutkimuksia, joissa Turku on mukana. On tämä Kuntaliiton ja Kupporen kulttuurin kustannukset ja vaikuttavuus. Tehdään joka toinen vuosi. Se on ihan hyvä katsaus. Mä en tavallaan näe sitä sellaisena tutkimuksena. Se on ihan hyvä olemassa, mutta mä en näe sitä sellaisena tutkimuksena, jossa hirveästi käsiteltäisiin tätä kulttuurin vaikuttavuutta siinä suhteessa, kun just esimerkiksi tämän esittelemäni problematiikan kautta olisi toivottavaa, että siinä lähinnä kuvaillaan sitä, miten paljon resursseja kunnat käyttää mihinkin kulttuurin osaan. Ja niitä on totta kai hirveän vaikea myös vertailla, koska kunnat on hyvin erilaisia. Sitten tehtiin Turussa tämmöinen Turun yliopiston lapsi- ja nuorisotutkimuskeskuksen kanssa tämmöinen luuppitutkimus, jossa kartoitettiin lasten ja nuorten harrastuksia, kulttuuria, osallisuutta. Tämä tehtiin itse asiassa sen takia, koska lapsista ja nuorista tässä ATH-kyselyssä ei saada tuloksia, eikä ollut muuta sellaista silloin olemassa. Tämä on tehty kertaalleen kaikista kouluista, eikö se ole Heini, mutta ei sitten toista kertaa. Sitten on taloustutkimuksen kulttuuriharrastaminen Turussa liittyen kulttuuripääkaupunkivuoteen. Nyt on, se on tavallaan oli tähän kulttuuripääkaupunkivuoteen liittyvä ja ihan mielenkiintoinen, mutta sille ei ole tullut jatkoa. Sitten lasten ja nuorten toiveista kulttuurin harrastamiseen on nyt tämä OKM-kysely tehty 2 kertaa, ja se on ollut erittäin hyvä väline siihen, kun suunnataan matalan kynnyksen harrastustoimintaa lapsille ja nuorille alueilla. Sitten Turussa tehdään joka vuosi tämä kaupunki- ja kuntapalvelut-tutkimus. Siinä on mukana kulttuuripalvelut ja harrastaminen. Siinä on ongelmana se, että siinä on aika alhainen vastausprosentti, mutta paremman puutteessa me ollaan sitä käytetty joihinkin meidän palvelusopimuksissa olevien asioiden mittaamiseen. Ja sitten tietenkin on lisäksi asiakastyytyväisyyskyselyt ja muut. Mutta siis erilaisia tutkimuksia on, mutta aika hajanaisia ja vaikea saada sellaista kattavaa käsitystä. Ja semmoinen vertailu, mitä esimerkiksi liikunnan puolella on, tämä liikuntavertti, niin sellaista ei ole. Mun mielestä tämä Kuntaliiton ja Kupporen tämä kulttuurin kustannukset ja vaikuttavuus ei vastaa sitä, että jotakin sen tyyppistä olisi kulttuurista hyvä saada, ja lisättynä sitten vielä just tällä vaikuttavuudella. Sitten tulee taas kysymys, ja nyt mä voin ottaa sen ATH-kyselyn, nämä kysymykset. Paitsi niin, nyt tässä on nämä kysymykset, jotka te toivottavasti nyt muistatte, koska se kysymys on, että ovatko ATH ja muiden tutkimusten kyselyjen kulttuurikysymykset hyviä ja riittäviä. Ja siinäkin yleisväri on punakeltainen, muutama vihreä, eli tavallaan, ja sitten oli vielä keltavihreäkin, niin eli tavallaan aika monet on sitä mieltä, että ei ole riittäviä, josta olen ihan samaa mieltä, ja sen takia tätä työtä edelleen täytyy jatkaa. Me ollaan sitten tehty, totta kai tehty toimenpiteitä tämän perusteella, ja meidän tämä kohderyhmä on tässä aktiivisuuden edistämisessä on nämä harkitsijat ja kiinnostuneet, noin 50% väestöstä. Aktiivit ja harrastajat pitää itse huolta itsestään, ja sitten tämä viimeinen 20% ei ole ensisijaisesti vapaa-ajan palveluiden toimenpiteiden piirissä. Ja silloin
2010, 11, niin silloin me lähdettiin sitten edelleen liikunnan innostamana tämän UKK-instituutin liikuntapiirakan, joka erinomaisesti kertoo siitä, että miten paljon ja minkälaista liikuntaa ihmisen täytyy harrastaa, jotta hän saa fyysisen kuntonsa kannalta riittävästi monipuolista liikuntaa, niin otettiin tämmöinen haaste vastaan, että koitetaan tehdä sellainen samanlainen kulttuurista ja hyvinvoinnista. Ja tämä tutkimus, mitä ollaan tehty tai käytetty, niin on siinä vahvasti taustalla. Otettiin vähän tämmöinen humoristinen asenne. Ja tavoitteena oli saada ihmiset löytämään oma uusi harrastus, on se sitten vaikka pitsinnypläystä tai mopon rassausta tai kaikkea siltä väliltä. Ja sitten laadittiin tämmöinen liikuntapiirakan sisarpiirakka, eli hyvinvointipiirakka, jossa on kuvattu sitä. Tässä on kuva siitä, että siinä on tavallaan niin kuin nämä osiot, koe ja eläydy, ja sitten toisaalta tee itse ja kokeile. Tämä koe ja eläydy on ikään kuin just sitä kulttuurin kuluttamista ja tai erilaisten asioiden, ja sitten tee itse on sitten sitä itse harrastamista. Ja se oli silloin ihan mielenkiintoinen harjoitus. Se ei sitten oikein lähtenyt lentoon. Meillä oli siihen semmoinen yksinkertainen tietokoneohjelmakin, joka ohjasi sitten tiettyjen harrastuksen pariin, kun siitä valitsi erilaisia, tai siis että mikä kiinnostaa, haluatko liikuttua ja pohtia, ja sitten voi mennä museoon tai kirjastoon tai tapahtumaan tai festivaaliin. Että se, mulla oli ajatuksena, että siitä olisi tullut sellainen ihan oikeasti pyöritettävä pahvikiekko, mutta siihen asti ei koskaan päästy. Eli tämä oli hyvä harjoitus, mutta ei ihan lähtenyt lentoon. Mutta nyt sitten on kaikki digitaalisuus kehittynyt niin paljon, että nyt se on paljon helpompaa. Ja meillä on tämmöinen harrastehaku Turussa tulossa ihan nyt. Keväällä varmaan tulee ensimmäinen versio tai sitten viimeistään syksyllä. Ja siinä nimenomaan on tarkoitus se, että ihmistä johdatetaan sillä periaatteella, että mistä hän on kiinnostunut, niin erilaisten harrastusten pariin, harrastustarjonnan, mikä hänelle voisi sopia. Ja tässä on sitten myöskin se, että tämä ei ole pelkästään kuntalaisten käyttöön, vaan tämä on myöskin palveluohjaukseen, eli erilaisten siis lääkäreiden, erilaisten hoitajien, liikuntaohjaajien ja muiden käyttöön, kun käydään keskustelua ihmisten kanssa, joilla on tarvetta joihinkin toimenpiteisiin, niin tämä voi myöskin sitten auttaa löytämään asiakkaalle, ohjaamaan asiakasta eteenpäin johonkin hänelle mielekkääseen harrastukseen. Tässä on ensin otettu mukaan liikunta, mutta sitten siihen on tarkoitus ottaa myös kulttuuri ja erilaiset muut harrastukset, käden taidot ja sen tyyppiset. Sitten haasteita ja ajatuksia tulevaisuuteen. Siinä on, nyt on taas kysymys, tarvitsetko lisää tietoa kulttuurin harrastamisesta, palvelujen suunnitteluun ja seurantaan? Ja nyt saa taas äänestää. Ja nyt näyttää kovin vihreältä, vähän keltaista, jotkut on epävarmoja, yhtään punaista en näe, paitsi Heinillä hiukan pilkottaa tuon vihreän takaa, mutta hän ei varmaan tarkoita. Ai, sulla on punainen. Okei, mutta suurin osa oli vihreää, eli tarvetta on lisätiedolle. Ja mä olen käynyt tässä näitä jo läpi, eli ei ole semmoisia vakiintuneita kysymyksiä tai raja-arvoja, niin kuin liikunnassa on. Ja sitten tämä mittaaminen itsessään, mikä on riittävää kulttuurin harrastamista, eli tavallaan just nämä
mitkä vois olla niitä suosituksia, jos halutaan suositella. Mä en usko, että siinä ehkä koskaan päästään mihinkään niin tarkkaan kuin liikunnassa, mutta jonkinlainen tavallaan niin kuin arvio siitä mun mielestä olisi hyvä olla, hyvä työkalu erilaisiin palveluohjauksiin. Ja sitten kulttuurin kysymysten saaminen mukaan näihin hyvinvointitutkimuksiin ei ole myöskään ollut helppoa just ehkä tämän tutkimustiedon hajanaisuuden osalta, että on paljon helpompi perustella, miksi ihmisen on hyvä syödä alle 17% rasvaa sisältävää juustoa, kuin miksi hänen olisi hyvä harrastaa kulttuuria. Siihen ei ole niin kuin faktatietoa olemassa. Ja ajatuksena tulevaisuuteen, kenen tehtävänä on tuottaa kulttuurin hyvinvaikutustietoa kunnille, vai onko se kunnan tehtävä laskea tuloksia itse? Mun mielestä tähän olisi hyvä saada joku jossain vaiheessa jonkinlainen hanke tai ainakin keskustella tästä asiasta lisää. Esimerkiksi just yhteistyössä THL:n kanssa. Olikohan vielä joku muu ajatus? Ei. Sitten on Turku kiittää ja tekee lisää historiaa toivottavasti tulevaisuudessakin. No niin, kaikki ylös taputtama. Hyvä, kiitoksia. Ja sitten onko kysymyksiä Minnalle? Siellä. Ennen kuin annan tämän kysymyksille, niin muistuttaisin, että kun äänestätte, niin muistakaa, meillä on toi nettiin menevä lähetys, niin ottakaa aina vaan se yksi paperi, koska jos teillä on se koko pinkka, niin se voi näyttää punaiselta taaksepäin, vihreätä eteenpäin. Kiitos. Olisin kysynyt Minna, että onko teillä Turussa laitettu hyvinvointikertomukseen kulttuuriin liittyviä tavoitteita ja toimenpiteitä? Joo, on. Se on yhtenä osana meillä tämä kulttuurin käyttämis, siis kuntalaiset, jotka käyttää riittävällä, niin kuin, että niiden, no Maarit voi ehkä muistaa tarkemmin, tai mä en muista sitä kysymyksen asettelua tai Heini, mutta siis on käytetty kyllä. Ehkä se riittää tässä kohtaa. Mikkelin edustaja. No niin, kiitos. Oli tosi hyvä kuulla näistä teidän asioista ja pitää tutustua sitten tarkemmin, mitä suunnitelmia teillä näkyy sivuilla. Mutta mulle tuli tuommoinen mieleen, että miten teillä on ollut sit yhteys näihin niinku palveluissa, taiteen ja luovien keinojen ja tämmöisten käyttöön, kun aina mietitään sitä, että miten se passiivisin porukka saataisiin tavoitettua, niin kysymys on tässä, mutta sitten kerron, miksi kysyn tätä, koska meillä on tehty Mikkelissä muutamia semmoisia hyviä, saatu hyviä kokemuksia sellaisista hankejutuista, jossa sosiaaliseen kuntoutukseen niin kuin toimintana on luovia keinoja, taiteen keinoja käytetty, ja aivan mahtavia kokemuksia siitä. Ja just ajattelin, että jos näissä palveluissa voitaisiin näitä myös käyttää, niin se voisi olla yksi, miten me tavoitettaisiin just sitä porukkaa, jota on vaikea saada näihin harrastuksiin. Ja sitten meillä on toinen semmoinen, missä on niin kuin seksuaalisen häirinnän ja fyysisen uhan näiden ehkäisyhankkeessa, My Space Not Yours, niin siinä on myös käytetty taiteen keinoja, luovia keinoja, foorumteatteria ja sellaista. Erittäin hyviä kokemuksia. Niin jotenkin ajattelin, että nämä voisivat olla niitä yhdyspintoja jatkossa myös, mitä pitäisi viedä eteenpäin. Niin miten teillä, onko teillä käytetty tällaisia? Joo, kiitos. Hyvä kysymys ja erittäin tärkeä asia. Meillä on käytetty näitä myös tällaisiin kuvailemiisi asioihin, mutta tavallaan niin kuin semmoisissa erityisissä projekteissa ja hankkeissa, että tämä asia, jota nyt tässä haetaan, niin se on tavallaan sellainen, joka kohdistuu ikään kuin valtaväestöön ja siihen niin kuin tavallaan helpommin vaikutettavaan osaan. Nämä sitten tämmöiset niin kuin vaikeammat ryhmät, niin niihin on tehty tällaisia projekteja, mutta ne on tavallaan niin kuin enemmän kohdistettuja. Hyvä. Otetaan vielä.
Otetaan nämä kolme kysymystä. Sininen ensin. Kiitos. Olisin kysynyt siitä Turussa 2010 tehdystä tutkimuksesta ATH-tutkimukseen liittyen. Minkälainen otos siinä oli? Oliko siinä 5000? Siis kuipal siinä oli? Siis siinä oli kuitenkin, siis se oli määritelty tavallaan niin, että me otettiin semmoinen ylimääräinen otos, että tuli niin paljon, niin iso otos, että se pystyttiin jakamaan ja saamaan tulokset myös asuinalueittain, mutta mä en nyt muista, kuinka iso se oli. Joo, kiitos. Oota. En muista enää varmasti sitä 2010, mutta nyt tämä uudempi 2014, niin siinä oli se 5000 otos. Joo, ja sitten vihreä. Joo. Mä oon Tiina Saarela, kirkon diakonia ja sielunhoidosta. Itse asiassa tuohon edelliseen kysymykseen liittyy tämä mun kysymykseni siitä käytännön työstä. Niin, minkä tahojen kanssa, miten te toimitte yhdessä paikallistasolla erityisesti just näiden haavoittuvien ryhmien tavoittamiseksi? Tai sitten kun niitä käppyröitä siellä katto, niin niiden tiettyjen alueiden sen pylvään nostamiseksi. Mutta yhteistyöstä siis oli kysymys. Joo, kiitos. Meillä on tämmöinen aluetyön malli Turussa, ja se aluetyö ja kohderyhmätyö, johon liittyy sitten ikäihmiset ja lapset ja nuoret, niin se toimii alueilla, ja se on tämmöistä matalan kynnyksen toimintaa, ja siinä on laajasti myös mukana meidän järjestö- ja yhdistyspuoli alueilla. Että se on tavallaan se keino, jolla me lähestytään näitä kaikkein haavoittuvimpia ryhmiä. No niin, nopeasti Oulunkaaren kuntayhtymästä. Eli me saatiin tälle vuodelle ESR-rahalla tämmöinen kulttuurin keinoin tukemisen hanke ja kolmevuotinen hanke. Ja meillä on nimenomaan pitkäaikaistyöttömät nuoret, erityisryhmät ja maahanmuuttajat tässä. Ja ajatuksena tässä hankkeessa on se, että meidän taiteen ammattilaiset jalkautuu meidän kehitysvammaisten asumisyksikköihin, meidän maahanmuuttajayksiköihin, eli sinne arkeen. Siellä saattaa joku taiteilija olla viikon siellä yksikössä ja elää sitä arkea. Eli ihan jalkautuu. Tämä on meillä nyt aivan semmoinen jes-into, että tästä tulee varmaan aika kiva. Otetaan vielä yksi. Kiitos puheenjohtaja. Ja hei, kiitos hyvästä esityksestä. Kiinnostaa, teillä oli siellä strategiatasolla puhetta osallisuudesta, niin minkälaisilla toimenpiteillä te tuette ihmisten omaa osallisuutta siihen hyvinvoinnin kehittämiseen? No se oman osallisuuden tukeminen tapahtuu just siellä alueilla aika paljon. Hyvä. Nyt on tärkeää se, että niin kuin ymmärretään tämä tiedon tarve, eli että saadaan sitä tutkimustietoa, saadaan niitä tietoa sitten siitä alueiden hyvinvoinnin tilasta, plus sitten, että saadaan tietoa siitä, että miten ne keinot, mitä me ollaan valittu, niin miten ne vaikuttaa. Mutta annetaan vielä seisten aplodit Minnalle.